näky, epänäky, antinäkö. Oho! Hyvä toaster. Makaaperilla oli armo. Vittu, sakeen ammoin. Sitten hiilattiin. Saanko läski ylhäällä? Mä menin kaikesta alas. Joo, se oli ylhäällä. Mitä haju, missä chamberi? One enemy remaining. Chamberi puolella. Saanko ylhäällä? Careful now. Ai vittu, sitä meni ihan liian. Vittu nolo. Mä näin se just. Etkö nähnyt? Mä rahoitin se. Sä nähnyt yhtä mitään. Oli näköjään ostaa äsken. No vittu perseestä, kun lähtee pussaa tosta midistä. No, koska jompikumpi saa oli yrittävässä pussaa. Ja se kahta pikkuja midissä. Mistä mennään? Mennään toi Bell. Perta. Mennään vaikea heittää pulkkoa. No voi hö. Nyt on opettelun aika. Tuossa se ei näy ketään, että voi heittää sen jälkeen vaan pulkkoa. Ei oo kello siellä ketään, ehkä. Laitan näkymään epänäkymyys suikkeen. Vittu saatana! Sä et ehtinyt sanoa sun lausetta ees loppuun, kun sä heitit sen jo. Sä aloit sanoa sen jälkeen, kun se oli. Jep, nii! Jep! Vittu kusetusta! Mikä käy? Mä katon taakse meidän spawni. Mä katon meidän spawni. Flaw! Ah. Ui, ui, ui. Onks niillä aseita? Mä en tehnyt mitään äsken sen roundin. En osunut ketään. En tehnyt damagea. En vittu. Tosti vaan flashas meidät niin, et sä pääsi. Jep, et sä pääsi itse valmiita. Saatana, mikä kyrs. Kyrs. Mä flashaan meidät niin, et me ei nähdä, kun se heittää sen pomon jonnekin vittu. Se heittää se. Reikä. Antti, näkö. Ja sit se vittu flashääntyy. Lähti pois teleporttaa aika kauas. Viper 101. Se on tää. Ja siinä huidot. Apua! Ai vittu! Voi sen ohi. Last player standing. Mitä? Mä ehdin ampuu! Ammuks mun kauhiton? Mulle ei tullu sitä ääntä. Varmaan mulla tuli. Meni just silleen, että sä oot ehkä ampunut. Vahvi saada. Mutta ei serveri. Jep. Burn bright phoenix. Tän pitää olla 200, niin vittu 56 tikkinen. Pingi on alle kyttö se. Miks mun pingi on nykyään näin korkea? Missä vittu me pelataan? En mä tiedä, me kyllä pelata, ei pelata Tukholmas kyllä. Saleekaan. Joo, sulla kai ehkä sun nuorten pingi. Ei niin. Ei oo venäläisiä nimiä, niin tietää, että ei Tukholma. Sulla on se ulti, niin ota se pommi. Eiks mä ottanut kasta vai? Knife destroyed joku on tää. Ylhäällä op. Oho, vittu. Tuleeko joku takaa vai? Voi kattoo. Toi Viper joo. Mut silloin se snipeaili sieltä. Vai oppi vai? Mutta Sake on tää soittu. Joo, ei. Kaks takaa. Mä tuun sinne, kaks takaa. Tulee vieläkin, mä tuun täältä takaisin. Sä luulet, tuli vittu meidän Viperin! Yks tulee tuolta niiden spawnista. Oli jetti hyppäsi jonnekin.
Joo, chatti tulee täältä ylhäältä, rafters. Toi ase on. Siinä on hieno ruusu. One enemy remaining. Tehty hyppäs jonnekin. Millä vielä? Jätti takaa, mut joo lähtikää vaan. Se kuolee siihen. Mäkin kuolen! En mä kuollu. Vittu mä näin Viperi tuo pitu peeri tuolla smokin sisään, mä luulen, että se oli vittu ruusu. Tässä oli ihan pommi vieressä, mut kuka, niinku mitä helvettiä. Näkyy punaisen, kun se on vihollinen. Ei näy siellä, joo, se näkyy. Niinku smokin sisällä. Näkyy se sielläkin. No joo, mut ihan vittu hämärästi. Siinä oli kaksi Viperin vaippaa päällä. Ruus, osta mulle oppia, ota tästä ase. Mulla on ase. Joo, mutta ota tästä ase. Ota tästä ase, niin... Ah, eikö se kuollu ollenkaan? No en. No sit osta mulle tää. Nope. Yes. Mm-hmm. Ehiks me enää kymmentä? Ei ketään täällä kertaa. Siinä oli. Sella perkele. Mut oli vittu saatana klooni. Vittu se Sage meni. Sage oli aalla, mut ei vittu näy enää. Edelleen. Se osui päähän. Ah, vittu, se tulikin jo ylös. Takaa jetti. Tää varmaan opi. Älkää. Tiedosti apuja. Jetti, jetti. Takaa. You are a bully. I have no charge. We're not done yet, but soon at this rate. Anyone have funds to spare? Ai, papiero. Oi, oi, se heit... No, ok. Mä voin ostaa sille. Mä en se osti ite. Haluuksä panttumi vähän, haluuksä oppaa? Mä voin vähän oppaa. Jos sä menet tonne oikealle ylös, niin mä voin heittää sen puukon sinne. Se mitä sä aluks näet. You want to play? Let's play. Oi, siellä on. ei oo täällä toi chamber. Ainakaan tossa kohtaa. Oho. Aha. No. Siellä oli kaksi niitä. Kun se ei olekaan siinä. Tolla. Ylhäällä Viper. Takaan chamber. Ei kun se on chamberin toi ulti. Last player standing. Mitä vii? Onks niillä comeback? Niillä oli 5 ultia. Oho, mä näkee tuntia. Tässä näki chamberi. Vaan chamberi. Kuollu. Joru oli aika dramaattisen näköinen tossa. Voihan pyltsi. Pyllykkä. Onko okay, mennään tuon putken kautta nyt B:lle? Haluuks sä aaseen? Kerto. Osta. Musiikkiase. Miten me pääset tuonne putkeen, kun sä et vaan vallaa tätä? Juostaa siitä! Mä vittu, näit sä ton mun. Joo, mä näin ton valmiin, kun on 1,5 metriä korkeen.
Ai vittu, oppii jätti Wolfenstein. Tappakaa se. Oi. Vittu, 138 se perssi. Sakepake. Pysähtyy. Mitä se tietää? Yrittää jotenkin ampua. Remaining. 30 seconds left. Ja kyllä Sake olisi tuolla suunnassa just tässä kanssa. Joo. Se kakki. Mä niin sulki uusi. I got the spike. Hyppä saa. Nice. Oh wow. You guys suck. Hei. Leija oli jo pitkä. Leija. Jep. Mä oon niin Leija. Tyyditty. Mä oon niin Leija. Tiedättekö te sen? Onneksi sen. What the heck? Jep. Mä heitän puukon tän. Aa, mä menen sinne. Okei. Okay, unexpected oli new tactics, keep it fresh. Unexpectannu meidät. Kyllä. Mulla ei oikein oo maani. Joo, meillä ei oo rahaa. Ei mulla gun. Voi ostaa jollekin, mulla on ulti. Ajaa. I need a drop. Asta toosti vaikka saa. Anyone have funds to spare? Thank you. Osta tää. Tai toistiina. Thank you. What's this? Mike deploy. Saa. Joru aal. Mä teen tän, heitän tän paskan. Heitän uuden. Hoi vittu mikä fliki. Vittu. Spike down. A. Se Joru on siellä takaa. Someone last player standing. MVP is mine. Ulti, mutta ei mitään asetti olla ultava. Kuka ampui sitä jettiä vähän, koska mä tapoin sen 98 headshotin. Ottaan tän. Ah, toi se danno. Ai saada, tästä tulee kohta tiukka vääntö. Me saadaan plantti, niin Ruusu, sit sä saat ulta. Suppressing! Enemy suppress! Joru ylhäällä oikeel. Mä katso tänne. En mä kuule jos kun se tulee. Se hanee sen läpi. Sillä liian hyvä pingi. Sillä liian huono pingi. Mitä vittua? Miten se ei ollut pääshotti? Jetti tulee takaa.
servereitä. Last player standing. Oho. Vähän karkaa täällä. Mikä meidän rahatilanne? Ihan vitun huono. Taitaa tulla 7-5. Remember, stay out of the fire. Super high level tactic. Remember it, yeah? Super high level tactics. Remember, yeah? Aika rasistista, toi britti on tommonen tumma ihan. Vielä olisi ollut vielä, jos Chamberkin olisi vielä tumma ihan. Häh? Tai jos saksalainen olisi ollut vähän semmonen arabi. What? Häh? Älä sä, okei. Okay. Oliks se joku? Kiitos, kun on kerttu. Oho. Enemy spotted B. Here. Enemy spotted B. Laitaa kakas. Last player standing. Näkee ulta. Vitsi pyrry perse. Ota täällä rampion. Tarvitaan se ihan siellä saitiin, kunhan se uutinen. Last round before the switch. We lose everything after this. Spend it. Pyro reignited. Trilogy. Nähän rekkaa meitä. You want to play? Let's play. I want to hit that puukon. Deploy. Enemy suppressed. Tämä on se oli vaan joru. Okay. Tulee joku se spike. Enemy spotted A. Tuo oli nolo. Spike down A. Get out of my way. Reloading. For you. Jetti takan. Welcome to my world. Mä voi vittu. One enemy remaining. Niin se on, siinä oit ampuu, sulla on spektre. Ei näe läpi. Ei näe freille. Me vaan ampuu. Switching sides. We know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Oi, sininen pysy. Mä en saanut varmaan tappua viimeiseen 10 roundiin. Mulla on pinkki pysy. Onks sit täski silleen, et sulle ei näy tossa sitä niitä yöntei? Tässä ei näy joo. No, on tämmönen yks pieni kohta tossa. Jep. Vitu weird. On näkyy kai. Oho, jos Danne haluu pitää ton, niin mä menen kyllä Bell. Mäkin tuun. Hiiii! Dano. Lo Chambor. Alla. Oi vittu, siitä olikin aika vitusti. Onko se vaikka tullut? Tätä kuoli. On siinä ylhää. Spike planted. Jos paikka osuisi. Flashback. Player standing. Opponent killed. Piti hullun stormi tänne. Tämä vaihtelikin. Tämä vaihtelikin. Whippu whippu nippu. Mitäkin
vittu Peppi pitkä sorsu vaan. Ei kiinnostunut yhtään toi tulitaistelu. Luotti sieltä jää eloon. Meillä on 4 marsalia. Piltsuja. Nyt tulee 4-kertainen tussutus. Jep. Hullut uhinat. Viperin sinne. Mä missäsin minun. Vai mä asuin sitä vartalla. Vittu mä osun pää. Sati kaks. Oi. Siellä olikin. Viperi on tehty 100 damakea. Kukaan hyppää minnekään. Joi vittu, miksi täällä oli vittu Stinger? Spike planted. One enemy remaining. Missä Jorro? Varmaan Jordi Kops. Tata. Mitä tää on? Tää on se Jordi Kops. You want me serious? Hyy vittu. No ok. Otetaan sitten. Haluatko joku aseen? Voin ottaa. Haluatko se Guardianin vai? Vaike. Mä oon kiire päällä. Stingeri kitimaki. Täällä on Viper Ball. No, mä oon myöhäs. Älä kurkkaa. Joo, Viper on tää. Läsäisyys tänne. Haluu varmaan tulla tänne. Spike planted. Vittu. Last player standing. Sage jutut. Mitä tapahtuu? Ai tuliks se Sage siin? Joo, se pilasti siin. Vitu creepy. Teet vaan vittu Michael Mersi, Mikael Mersi vaan tuli. Oi vittu, niitä on 20. Mutta Viper se jättää. Joo. Tata yks. Hyvä danno. Niillä on vaan 3 täällä A. Jetti oli B. Varmaan tulee tänne A:lle. Jos ne komittaa. Ei, Jetti menisi edelleen B:lle. Chamber täällä. Hyvä toaster. Tässä kitimaki. Kitimaki ei oo mun kitää. Tää on ylhää. Last player standing. Oi se lila. McCainer. Kommodikoe. Jep.
Törkeä. 80 mitari. Sen edes tähän ollut lähellä. Se oli semmonen puolen sekunnin viive. Se on varmaan joku Pink Spike just. Se kävi sun ruudussa joku 10 metriä. Hiljaa. Tuli taas tänne noin. Joo, mutta Jetty on vähän oman polun kulkemassa ehkä menemässä. Huvittaa. Näyttää olevan siteilla, eikö siellä niitä spawners? Enemy spotted A. Ei, kyllä ne menee sinne A:lle. Joo, Jetty on A:lle. You want to play? Let's play. Mä tuultin. Mä käyn kurkko. Hirveesti mitä käy. Pikkupainen on siellä. Lähtiks se spaihtuksen saittiin? Ei, kun spaikki on täällä. Spaikki on täällä. Joku tuo elää. Mitä ne nappas sen? Se vaan katos toi vitu spaikki tästä. Mitä vittuu? One enemy remaining. 30 seconds left. Puol. Spike down, attacker spawn. Sake on jopa. Johtokaa! Tossa oli sikahieno näköinen pyssy. Mitä vittu, jos bunny hoppaa tos vituun perseen? Vittu, se oli Marshall. Haluus joku tää se hieno Marshall. Mä voin myydä sen. Thank you. Onko Marshalli täs? Guardian. Jos bunny hoppaa siit Sage jääjutusta. Mä en ole ihan varma, et hidastuuks ollenkaan. Ihan vitu kusetus. Mulla on semmonen kutina, että ne tulee päälle. Mut... Aale tuli seinä. Mä voin pistää. Hitti kutina oli väärässä. Vidis on jetti. Varo tolstina, kun rotatoit. Joi! Nice. Teleporta se joo. Reloading. Spike planted. Perse. Se on tuolla ylhää. Ai vittu, se lähti takas. Miten se pääsi nyt takas? Mä oon vitun päin persettä. Teekö sä siihen ollenkaan damaa? Mä oon siihen kerran siihen. Kappen pörttiin. No mä tein siihen 72. Tai 55. Mä nyskyhän ne peilee. Siitäkö ne tekee? Icebox pitäis olla puolustusvoittoinen mappi. Me ei ehkä voi sitä puolustaa. Joo, meillä oli viimeksi tää ongelma, että me ei oikein voi sitä puolustaa. Joo, tännehän ne tuli meille. Meille. Tai seinä ainakin on täällä. Varastit mun. Menee putkes pitki. Me vaan. No, ei tolleen, että sä säännyt ite. Alaspäin. Vähän vaihtoehto saittiin. Varmaan. Ei, valli on päällä. Onks tää meidän valli? Toi oli meidän, mikä meni alas äsken. Mikä meni ylös? Aa, joo, ei kyllä ne on täällä. Welcome to my one enemy remaining. Spike planted.
se oli? Joo, tässä toi. Tossa on lohis. Oho! Together, we will bury tätä. Them under their transgressions. Mitä? No pyssy. Siinä roikkuu tommonen lohinikiri, mut se on, tää on niin huonos kohtaa tässä pyssyssä, se ei näy kokonaan. Tosi leima. Mulla on joku ramensuppa. Mulla on maki, ei ku nikirin sushi. Miks ei oo maki? Make. Sakeli. Ei make kohdalla. Mikko sushi. Hei, yhä. Käytiin maki kohdalla. Aale tais tulla Viper pillu. Näyttää sieltä, että tulee aalle loppujen lopuksi. Mennään taas putkeen joku. Eri chatti. Chamberit. Ammui sitä perseeseen. Okei. Okay. Mä otan täällä, jos ne sattuis vaikka rautatettaa tänne. Someone's A. Vois lähtee taaksepäin. Lähtee ihan siltä. Tää aina voi olla uusiks. You will not kill my ally! Mihin se jorpu on? 30 seconds left. Ah, ne tulee tänne, ne tulee tänne. Jamie rankin Spike down. Spike tossa. Okei, tullaan. Jamie on sit oo. Tässä älkää pääske se rotopäin. Joo, ne ei he enää plättäis. 10 seconds left. No niin, kun ne pääsee niissä pommille. Vittu, kun mä en osu mihinkään. My power does not work. Mä en vittu osunut kertaakaan sille. Mistä mä menetin 6 damagea? Mä otin 10 damagea Viperit. Mut siin lukee, että mä otin 10, mutta mä menetin vaan 6. Aa, niin joo, tietenkin. Olisiko se meni mun healthiin? Mä kostan jotain. Ei kuulosti. 144, se on ihan hyvä. Clear to engage. Weapons hot. Tulee niin vitu hitaas, että on melkein raivossa. Ne osu mihinkään. Tänne tuli vooli tähän keskelle. Midi joo. Ne salee tulee. Kuulu zippi. Kaks A kuollu. 3 A kuollu. Spike down A. Mistä se olisi se selvä? Mitä vittu? Sä katot sinne päin ruusun, mä voin katsoa tää. Mä pysyin paikallani, niin se ei osunut, mut sit se on. No sit kun sä liikat sen sun. Tais mennä vielä. Se Spike on tuolla, eikö se? Spike on. Joo, Spike on. Okei. Joo, Spike on tässä, olisit se chamberilla. Se sniikkas nyt ihan vitun hiljaa tänne. Melkein tappomus. Mulla on täytä rahat, jos joku tarvitaan. Pailut ei onnistu. Kun mä en nää ketään, kun paa ton. Enkä mä ees nää. Mä et tonne niinku... Tonne keltaisen taakse. Oppa. Sit sä voit katsoa sitä blokkia sieltä vielä. Tänne. B-jelomin taakse. Tänne. Sä oot pitkä. Nope, juoksi. You want to play? Let's play. Who's next? Viperi täällä. Miten se osu liikkeensä on? Hyvä danno. Alla chamber ulti. Oh.
saatana. Spike planted. 120 damakea euroa. Vittu, mikä paska spray. Vasemmalla ruusu. Se on kai näin. Joku oikea suhtu sitten. Last player standing. Pyllyperse. Näki. Kurkkaus. Hello. Se tota hyvä. Hyvä ruusu, kuulit sen. Oi. Oi, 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 iiii. Chamber tulee ottaa Ace. Tapa se Chamber. Ei, päästi Ace varre. Tervetti kurkki. Ui. Jos me voitetaan tää, niin tää meni ainakin overtime. Jos me hävitään tää, niin me saadaan hävitä tää. I have extra credits. Mun niin on kyllä ruusullakin, sitä haluta Danno. Danno! Nyt et tuu vittu täällä tokaa vikaa roundia vittu isoin kilveillä vittu ghostilla. I can buy for you. Voi jumalauta. A. A, joo, siis A. Ekaa kertaa ikimuotto edes pelissä tulee joku low FPS on server tai joku. Joo, server tigre tekee pysyssä tässä kahdessa kanssa. Flash! Flashbang! Grenade! Kill you is dead! Someone's aim. Vittu! Miks se tuli just tolloin? Myös tappaa se op, se pituun viperin. Oh, don't roll a flank. Joo, saa kieltä myöskin. Intuit joo. Tule. Se oli hiippailu sinne. Joo, toi perkeleen chamber rupes alkaa pelaa hyvin. Vittu mikä PS on. Let's go. I got things to do. Tänne suuta. Ottaa vaihtaa kulmaa. Hei sitten. Voisit toastina ulti. Kill all your opponents. Piperilla ulti ja vittu jetillä ulti. Jetti kuollu. Spike down. Spike, spike, spike gun. Tulla, tulla. Kaks sieltä. Kolme sieltä. Minä uuppaa tohon, mut sit toi paska tuli. Tullaan! Jetti hyppäs alla, ei kun Sake hyppäs just alla. No, Sake kattoo minä. Mitä hemmettiä tää tapahtuu? No, Sake on vieläkin tää, Sake on vieläkin tää. Nice! Ruusu, aika pitkään jo päästä ampuu tossa keskenään. Sudden death. Mulla ei ole ase kädessä. Joo, me ollaan kaikki. Mä olin tullut yksin saipa. Mä tullut tänne ase kädessä saipa. Ei ilman shieldia. Mulla ei flashi, mulla on fragi sitten. Varmaan toi niitä chamber rupes vittu yhtäkkiä poppailee. Kaikki pieru. Pierut aktivoitu. Dano. Unknown flare. Tulee Ben. Ihan vielä. Ihan sekunnin vielä. Joo. Be faster. Hyvä. Mitä vittu toi chamber teki tän? Mulla vaan joku vitu. Vittu! Se Sake on siellä ylhäällä. Niin en muka vittu. Mä katon taakse. Täällä 117 jorkustuksesta.
Vai hoidatko sen Joru? Mä kuolen. Spike planted. Last player standing. Eikö ei vastaa noin mitään, niin sanotaan. Mä lähden pois, kun se... Mä kysyn, hoidatko sen Jorun? Ne on keskity liikaa pelaamisen lähteä vastaan. Attackers win. Hyvin opilla. Max rounded, mutta ihan max expat. Unexpected gamer. 200 expaa jäi vaille. Mulla alkoi niin lupavasti ja sit mä aloin kustaa. Se vaan alkoi lorisee. Rupesitko sä kans miksaa kakkaa? Voi vittu. Hei hei! Hei. Kiikko korkea ACS. Puoli kaksi. Ei ku puoli kaksi tosiaan.